Ai, ala. Doctor. Lasta. Tottahan toki. Mitä? Viimeisten tietojen mukaan se on saattanut levitä Muumilaksoon päin. Oho. On täysin mahdollista, että se on jo täällä. Hirveää. Se on katastrofi. Mitä ihmettä me nyt teemme? Pesäkää kätenne ja pysykää sisällä. Siitä illasta pitäen Muumilaakson asukkaat elivät alituisen koronapandemian vallassa. Mitä? Älä Julia suotta nolostu, vahinkohan se vain oli.